Kuinka moni muistaa semmoisen kuin Saunilta vlog? Ei varmaan monikka. Nimittäin nyt on taas kesä ja nyt lähdetään taas saunomaan pitkästä aikaa ja kuvailemaan hauskaa illanviettoa. Eilen nyt Sotkamon kylillä juuri, tai noin nyt ihan kylillä, tässä vähän matkan päässä Sotkamon kylästä kirkko, itse asiassa näkyy jo tähän, niin ajelen tästä ensin K-Markettiin. K-Markissa otetaan mukaan pizzat, juomat, nachot sun muut ja siitä sitten mökille käyn vaan kalastelemassa siinä ja ne tulee sitten varmasti jakson puolelle ne kalastuspätkät, mutta eiköhän myö tähän liitä sitten kaikki se saunominen taas. Semmoista renttoa läpää heittoahan se on ja semmoista, että tätä ei kannata ottaa tosissaan ehkä tätä videoa, jos ei muuta, mutta en mä usko, että tässä mitään kauheasti tapahtuu, kun ei ennenkään tapahtunut. Joten menkää nyt siitä alta, että vlogit ja sieltä ehtikää saunilta vlogia. Mä en muista monesti tämän numeron, mutta tää on ykkönen tälle vuotta ja tää menee varmasti kesävlogeihin, eli kesävlogi, saunailta vlogi ja onkohan tästä nelonen vai vitonen kesävlogeista, enpä muista nyt. Laskut meni jo sekaisin alle kymmenessä, ei hyvin muuten mene. Mutta jes, jatketaan siellä. Tässä nyt ei kehtä pölistellä, muuten poliisi ei välttämättä tykkää, kun mulla on kamera vaan kädessä, enkä ei saa ajaa. Tässä ilman käsiä vetele menemään, niin... Korkattaa ensimmäinen juoma, on tämä niin äkäistä, en tiedä. Pystyköhän tätä ihan tästä noin vaan juomaan? Olvin kolla, euron pullo oli, niin piti ostaa. Tää on ihan tää perus Olvin pullo tämmönen. Tässä on erilaisia tämmösiä fontteja tässä ja tässä kyleessä. Tämmösiä fontteja. Tää varmaan maistuu paremmille, kun tässä on näitä fontteja tässä kyleessä. Siis tämmösiä fontteja on laitettu tähän. Wow. Nyt otetaan tästä meidän testimaistioiden tästä. Ihan hyvä. 2/5. Mutta noi fontit nostaa sitten 3/5. Ihan kivat fontit. Annetaan tekstuurista vaikka 1/5. Mitä mun iholle tapahtuu? No mä just poltin varmaan naamani. Intiaan. Sotaan maalossa. Me lähdetään huomenna sotimasta taimenta vastaan Ouelle. Tosi, että te ette yhtä tiedä, mitä nyt on tapahtunut, mutta teidän pitää katsoa sitä se jakso, missä se tulee. En mä kyllä tiedä yhtä, mikä jakso on tulossa. Nelonen ja vitonen on vissiin niinku tehty. Olisiko kutonenkin? Tai no niin, tehty. Nelonen on tehty valmiiksi, lähes valmiiksi. Nelonen ja vitonen putonen on otettu kuvata. En tiedä, olisiko sitten 7 tai 6, mihin se tulee. Saunan lämpiämässä limpparit on juotu. Juusamen lappu juoma. Ja nyt tietokone auki. Sitten meillä on lanit. Ja me kuunnellaan just mussia. Ja me kyllä kuunnella sitä. Mutta ainakin kuvitella. Juuso. Mitä? Missä ES? Ole! Missä se on se ES? Ei oo. No se on sulla. Mulla on vaan nämä. Mulla on vaan nämä. Juuso halkoi sen kuvaat. Siis mulla on vaan nämä. Nämä tölkit, mutta ei niinku ES puuttu. Missä ES? Missä ES? Juuso. Missä ES? Joo. Pöyty. ES. Ei oo ES-maissilastuja. Nyt heti. Kato, ES se on. Suki ES-maissilastu. Vähän näin. Juuso väitti, että silleen joo, mutta siellähän se repuu se pölle. Meidän pikku poika. Ei kun mitä, ei mitään. Nyt kyllä meni sanat sikas. Mitä ihmettä? Kyllähän se meetwursti pizza on meetwursti. Joo, mitäs ihmettä? Siellähän ne on kaikki samassa klöntissä. Voit sitten kuule itse asetella nämä tänne. Joo, laitella. Pitää ottaa vähän maustetta siihen päälle. Ai, pistä. Joo, tuo on aika hyvä. Tää onks noin jäässä vielä? Joo. Oh, jäisiä makkaroita. Jäinen makkara. Aiti wiener. Kikkeli. Miten se sattuikaan taas näin? Niin siis muistikortti loppu, mutta meillä on aina pizzat, kuten nyt tässä näin. Ja sitten meillä on nachot. Ja sitten on limpparit ja muut juomat päälle. Siinä on aika mainio semmonen iltameininki. Ja sitten sauna pitää olla totta kai. Ja järvi tuossa vieressä tuolla nui. Ui. Kuka siellä ui? Siellä ui. Jaa.
Siellä ui Sauri Niinistö. Kultaranta. Ai jumalauta, ohut tämä lappu. Poika pois uunista. Fuck. Poika ei saada tähän, koska tässä on tämmösen ihme... Poika on ulkona, poika on ulkona. Tule katsomaan lähempää. Tuli kyllä aika hyvä. Vähän ruskehtava näköinen kyllä kamerassa, mutta ei se mitään. Tuolla vähän palannutta. Se vain tuo semmoista lisää makua. Ja vähän voi sitten sanoa, että pizza aiheuttaa syöpää, mutta ei se haittaa. Seuraava poika uuni. Se oli sitten kinkku joku. No me... Saat osallistua mukaan. Lauletaan yhdessä. Ei lauleta. Nyt pizza pois. Tuli kummat höyryt vielä kasvoilleni. Uuni kiinni. Ja poika pois. Kyllä. Tää on paremman näköinen itse kuin toi meetpurusti. Tässä oli käytteetkin ympäriinsä. Mitä Juuso sanot? Ihan. Ihan okei. Okay. Arvosanaksi 4/5. Jotakin semmoista musaa. On siinä paprikkaa kuitenkin. Ulkonäkö kuitenkin 1/5, joka tiputtaa tuloksen 0/5. Periaatteessa ihan syömä, kelvotonta ruokaa. Jatkakaa. Nyt tämä sotilas lähtee saunomaan. Ja messissä on näillä hetkellä niin tuommoiset keltaiset juomat, nimittäin Freeway Orange. Vaikka se on tyhjä, mutta ne on kuitenkin messissä. Niin meillä Minecraftit pyörii tossa, en tiedä yhtä miksi, no se on vaan Minecraft. +3V. Ja niin, saunassa pitäisi olla lämmintä. Mutta kohtahan me se nähdään, jos siellä olisi. Viimeksi aloittiin kuin jääkaudella. Saunassa oli kylmempi kuin tällä toisella puolella. En tiedä, miksi me feilattiin, mutta nyt siellä pitäisi olla 80 astetta. Mutta toivottavasti, että siellä on nyt lämmintä. Nyt on tultu saunasta ja kuten kuulet, ihanat Minecraft-musiikit soi taustalla, niin me pelataan vielä Minecraftissa vähän aikaa. Itse katsotaan puhelinta, paljon kello on. Kello 1.46, just tultiin saunasta. Vähän on myöhässä tää saunaminen, mutta me käytiin tosiaan sillä perhokalalla. Kello oli 10, kun me tultiin sitä pois. Vai oliko 11kin jopa, ja siinäpä se sitten meni tää ilta, mutta ei siinä mitään. Tässä nyt syyään. Ja katsellaan kaikkea tuolta netistä ja lähdetään siitä taas tämä loppuyö. Ei valvo enää koskaan. En valvo enää koskaan. Kokista, että säilymme hengissä. En ole juonut alkoholia, mutta olen niin väsynyt, että olen puolihumalassa. Vaikka kyllä myön tätä väsyneisyyssä kaikki ihan sekaisin. Nyt kun lähtis ajamaan autoa, niin menenkö ajaa sille no, kahta Minecraftia, että Redstone on uusi kivilaji. Meillä on nimen rubiineja. Rubiineja. Mitä sehän on? Mä oon Redstone. Vittu se on Redstone. Mitä? Nukkumaan. Äkkiä nukkumaan. Kerittää ehkä vielä nukkua tunti. Huomenna kalalle yrittämään uudelle kalla. Näette sitten jossakin jaksossa kaik. Se on niinku tässä kohtaa morjens. Tässä just rupesin aikaisemman makkarapakettia ja vähän tuoksahti, niin mä ajattelin, mitä nämä on. Ja katsotaan tätä päivämäärää, niin 07.01.2014 Atrillin rillimakkara. Kahtoisin, että mitäs. No eipä se mitään, tästä otetaan makkaraa tästä suuhun ja syvän pois. Keli 5/5, hiukset sekaisin, ne on 0/5, mutta ihan sama. Ai. Lähettekö kalaa? Lähettä vetoa uistelemaan. Se pääsi tonnin spesiaalikin tehdä vielä. Ideana on ainakin se, että kalastetaan, otetaan uistin sarjat, joku kueuistimen sarjat, vaikka rapaalat ja sitten minun omat uistimet. Meikä valihtee ne
kaikella kokemuksellani. Ja sitten lähdetään helpommasta vaikeampaan. Ja siellä sitten vetouistellaan. Ja aina kun yksi kala tulee, vaihtuu uisti. Eli se on niinku ihan perus tommosella tyylillä, niin kuin peleissäkin on, että käytetään aseet, ja sitten kun saa tapettua, niin vaihtuu ase huonompaa tai parempaa, mitä ikinä nyt onkin. Ja tehdään sille uistimilla sitten, ja katsotaan, kumpi saa ensin, siinä on aika rajaa, ja katsotaan, kun saa ensin uistimet käytettyä. Tai jos saa, niin mitä pidemmälle saa. Silleen veettään tonnis pessu. Miten teidän kesä on alkanut? Laittakaa tuohon alle kommenttia, miten teidän kesä menee, miten se on alkanut, mitä te tehnyt. Ootteko käynyt saunamassa mökillä? Piettekö te saunailtoja? Juttiko te 3 litraa limpparia yhdessä päivässä? Pistäkää alle vaan kommentti, niin katsellaan siitä. Mutta nyt on aika sanoa morjes, me lähdetään tästä kohta kalalle. Ja katsellaan sitten sillä jaksossa sitä kallaa, kannattaa siis odottaa. Ja se on nyt morjes.